Tällaisia videoita, että miksi mä tubettaa on sori, että se on myöhässä 2 päivää, koska mulla on ollut paljon menoa, mä olin mummalassa. Ja sitten mä 1 päivä särki ihan sairaasti päätä, mutta silloin mä tein vähän YouTube-videoita. Nyt mä tein niin kuin mun videon ihan kokonaan. Tubettaminen alkoi ehkä niinku siitä. Se alkoi niin vähän, niin mulla on ollut tosi paljon tylsää kotona. Mä sitten katson YouTubea siinä tylsyyden tappamaksi. No, katsoin sitä videoita. Tuli mieleen, että olisinkohan mä hyvä tubettaja. Ja että voiko munkin ikäinen tehdä niinku, voiko minäkin tehdä YouTubea. Mä kysyin äidiltä. Äiti sanoi kyllä, voin alkaa tekemään. Sitten niinku lähti. Ja sitten mä kysyin mun kavereilta, että miten mieltä te ootte, että tulisikohan musta hyvä YouTubettaja. He innostuivat, he olivat ihan sellainen, joo, aloita rohkeasti. Sä oot ihan mahtava, yritä nyt. Sitten mä en mä nyt tiedä. Mä olin semmonen epävarma-oloinen. Kun semmonen yksi parhaimmista kavereista sanoi mulle, että sun on muuten ihan pakko. Ihan oikeesti, sun on ihan pakko, please. Sitten mä tein, no mä testaan. Tuolta tulee joku rekka tai joku traktori. Mutta yritän huutaa sen verran kovaa. Tämä auto vaan, että se menee ohi. Ottakaa vaan hetki. Joo, jatketaan. Se meni ohi se traktori tosta niin. Niin, no kaverit sanoo, että saisit kyllä hyvä, että alat tekemään. Ja myös niinku tylsyys oli tosi iso syy, koska mulla oli tosi usein tylsää. Mullahan oli siis koulu. No, nyt koulun jälkeen kaikilla varmaan tylsää. Niin kuin mullakin oli. Tässä mulla oli tylsää. Aina kun mä tuun koulusta, niin mä mietin, mitä mä teen. Ainoa se, kun keksin, niin puhelimella oleminen, niin kuin, se on ainut, minkä mä keksin. Sitten mä aloitin tekemään videoita. Sitten mulla oli joku 23 seuraajaa. Mä ajattelin, että tän enempää en tuu varmaan saamaan. Kunnes mä heräsin aamulla. Ja mulla oli 80 tai 90 seuraajaa, siis niinku tilaajaa. Sitten mä olin ihan, että mitä. Sitten eilen mulle tuli täyteen 100 tilaajaa. Sitten vielä plus 19 tilaajaa. Mä arvoin, että meidän kesälomaa saadaan se 100 tilaajaa täyteen. Ylpeä. Mä oon oikeesti ylpeä. Täytä tää sydän, jos oot. No, osaaks mä tehdä enää sydäntä? Ottakaa mä teen. Täytä tää. Tällainen aika, eikö minä osaa mukaan. Niin tässä. Täyttää. Ja no. Syyt on ehkä se, että kaverit rohkais mua. Sitten no tylsyys ja sit mun oma isä on YouTubettaja. Joo, voitte käydä ottaa hänkin kanavan tilaukseen. Kanavan nimi on Toni Leppämäki. Joo. Tai Toni Leppämäki. Mä en tiedä, onko se Aalto vai Äällä. Mutta juu. Hän tekee sinne, minä en sitten näy hänen videoissa, että hän tekee sinne omia juttuja, hän tekee, onpa mulla pyöreä naama, tekee remonttihommista ja autoista paljon sisältöä, niin käydä kattoo sieltä. Ja ehkä niinku
se innostus tuli. Ja nyt tulee taas joku rekka, mä paussaan sen hetkeksi. No niin, nyt sekin meni ohi. Arto, täällä on näitä rekkoja ihan kaikkialla. Minusta on tämmöisessä paikassa, että täällä niinku rekkoja tulee ja menee jatkuvasti. Ja traktoreita. Ja autoja varsinkin. Joo. Niin, oma iskan YouTubettaja. Nyt käydään ottaa hänen kanavan tilaukseen tosiaan. Ja mä oon niin super kiitollinen, että mä oikeastaan osaan teille paljon tykkäyksiä. Mutta mulla ei kommentit päällä, niin kommentteja en oo niinku saanut. Sillain se on ehkä ihan hyvä, että kommentit ei oo päällä, koska mä en ehkä jaksaisi edes lukea kommentteja. Sori. Tässä on yksi laiskuri. Nostan käden ylös. Voit sinäkin nostaa, jos olet laiska sinun mielestäsi. Ja mä kokeilin. Mä ajattelin, että joka päivä pitää tehdä YouTube-video. Niin kuin nytkin mä ajattelin, että joka päivä. Tää on mun innostus. Mä ajattelin, että tämmönen innostus. Ja mä teen aina videoita. Ehkä mä saisin seuraajia, testilaajia tietenkin. Sitten ehkä teiltä kaikkea kivaa tykkäyksiä ja tilaajia. Ja mä oon edes uskonut, mä oon edes uskonut, että mä oikeesti saan sen 100 tilaajaa yli. Kiitos. Ihan super paljon. Kiitos myös mun sukulaisille ja kavereille, kun tästä tuli yksi tarina, mitä mä sain mummon ja mun serkun tilaamaan mun kanavan. Mä en edes tiedä mihin tää. Mä otin vaan mun mummon puhelimen, siis ihan randomisti. Otin sen puhelimen sen laukusta tai pöydältä. Sitten menin YouTubeen. Mä laitin sen mun kanavan nimen. Mä laitin, että seuraatte mummolle, mitä sä teet? Ja mä en mitään. Sitten serkku kävi meillä. Mä otin hänenkin puhelimensa ja sanoin, että anna kun mä näytän soi heitä. Sanoin, että tätä kanavaa kun tilaat, sä saat hyvää onnea joka päivä. Ja hän sitten tilasi sen. En tiedä onko muut serkut tilannut. Mä en näe tilaajaa. Olen pahoillani. Minä en näe tilaajia. Mä näen vaan käyttäjätilaajat. Mulla on esiin YouTube-kanava, jotka haluu niitä käyttää niinku esiin. Sillain. No siitä lähti mun niinku tube-harrastus. Tai siis harrastaja, mikään työ. Iso ja suuret oikeasti kiitokset teille kaikille, jotka on jäänyt mun kanavan. Heippa diivat, tai on teitä varmaan poikiakin. Heippa tilaajat.